Joopa joo, 26. päivä heinäkuuta ja mikähän päivä se nyt oikeastaan on? Onko se perjantai-päivä? Niin se taitaa olla. Meidän pitäisi lähteä käymään ajuttajassa. Kelit on kyllä ihan sekaisin. En muista milloinka olisi Pamokissa ollut tällä lailla, että viikko on ollut melkein, niin kuin, melkein täysin pilvistä. Eikä alakuussa ei satanut ollenkaan, mutta nyt on ollut taas 2 päivää, että tuommoista tihkusajetta on tullut. Ei nyt ihan tauotta, mutta kuitenkin sillä lailla, että sitä on tullut paljon. Ei ole tämmöisiä keliä ollut mies muistiin kyllä. Par milliä sinne on läsähtänyt se jemmittarin pohjalle vettä. Pikkuhiljaa tihuttelua tällä lailla. Harmaata ja ei paljon ole aurinkoa näkynyt. Sen verran kuitenkin on ollut, että nuo aurinkokennon valot tuolla, niin ne on laittaantuneet joka päivä täyteen. Yhtenä päivänä taisi olla tuo yläkerran iso valo tuolla, että se ei tullut ihan täyteen. Akku siinä. Tosiaan pitäisi lähteä käymään ajuttajassa ja vähän suunnittelin, että jos kävisi samalla vaikka jossakin liikkeessä, diukaupassa tietenkin, niin hommais uuden tuon jatkoroikaleen tuohon. Ja piuhan tuohon uuteen laturiin vähän pitemmän. Jotain muutakin oli mielessä, mutta en just nyt muista. Joopa joo! Harmaata on Pamokissa edelleen ja vettä tihkuttelo. Nää on semmosia harvinaisia kelilöitä kyllä nyt, niin kuin tuossa aikaisemmin totesi. Sieltä tulloo auto. Rekat parkkeeraa tuohon kiihdytyskaistalle, niin ei kyllä näe yhtään sitten. Tulloako sieltä autoja vai ei? Mennään sinne ajuttajaan, mutta täytyy ensin käydä tuossa pikaisella pankilla ja vaimolle vähän tukuussa. Siellä ei ole isoa kurmaa, mutta ei vähän tarvii kastua, kun ei tarvii ajaa mopolla. Tosin se varmaan joutuu ajamaan muutenkin, kun joutuu viemään noita ruokatoimituksia, niin varmaan kastuu kyllä tänne. Mitähän siellä tapahtuu tuolla eessä? Mahoton ruuhka on liikennevaloissa. No ei varmasti keretä, no ei keretäkään. Erkäs vaihtui jo punaiselle ennen kuin päästi ees just liikenteeseen. Tässähän männöi ikä ja terveys. Ja minun pitäisi olla puolen tunnin päästä ajuttajassa, mutta jaa, täällä on joku tietyöhomma, että mä näen niinku yhdelle kaistalle. Tähän ne täällä touhuvat. Sen tai että se on noin pitkä tuo jono. Ei täällä kyllä näe mitään ukkoja tekemässä yhtään mitään, kunhan on nuo pylyvät vaan tuossa, että on siellä jotain porukkata tuolla autojen takana. Toisella yrityksellä päästiin liikennevaloista. En tiedä mitä nuo tuossa touhua, leikkoavat jotakin.
saumaa tuohon tiehen. Porukkata kun helluntai epistolassa. Täällä on aina työvoimaa reilusti paikalla. Jotakin tapahtuu. Tänään on näköjään lehmät täällä laiuntamassa. Eilen ne oli tuossa vähän kauempana. Riittää lehmille heiniä syötäväksi nyt sateeloon niin kasvaa. Täytyy viedä vielä tuossa. Ennen kuin mennään, niin Longille paketti. Antovat tuolta Tukusta tai Tukun vierestä mukaan. Siinä on semmonen pakettien lajittelukeskus. Keskus, niin vien männessäni se. Tuttu ukko siinä laitteloo niitä pakettia, niin se heitti kyytiä, että sanoo, että vien männessä se. Niin viehän se ensin. Longille tulloon ja männöön noita pakettia paljon, kun se tekee sitä postimyyntiä noita. Vaatteiden ja naisten juttujen kanssa. Niin se on melkein, kun tuossa toimistollakin istuu, niin melkein koko ajan tulloo jotakin pakettia ja nyssekkää sille. Sähkölaitoksen ukkoloillakin on märkää kyytiä, kun ei mahu hyttiin kaikki. Siellä on kolme ukkoa tuolla auton päällä. Lavalla tai mitenkä sen sanois. Ei tuota nyt oikein lavaksikaan voi sanoa. Märkä työpäivä ukkoloilla ulkohommissa. Ei tuosta pääse ohikaan, kun koko ajan tulloo jotakin porukkata vastaan. Kylläpä se vaan, kun olisi kiire, niin silloin tulloo aina kaiken maailman viivytykset. Ensin on ne liikennevalot siellä ja nyt täällä seisoo liikenne ihan täysin. Siellä on varmaan jotakin työkoneita tiellä pyssäyttäneet liikenteen. Siinä se on meidän maantiepuutha jää maantie alle. Siirtävät varmaan sen johonkin siitä sivummalle. Tullaan lisää kaistoja, niin puuthan ei mahu enää tien varteen. Tämäkään nyt ei väisty mihinkään tämä nostur-auto tästä. Ei pääse ohi, kun kaikki kaistat on täynnä autoja. Joo, se oli semmonen työpäivä tänään, että ei ollut mitään muuta kuin käytiin vähän varastoovia raottamassa ja sen jälkeen panemassa kiinni. Täältä tulloo porukkata kolme päällä heti keskellä tietä. Mennään nyt sitten käymään siellä Diy-kaupassa. Siellä tullaan poikettua aika usein.
Se on hyvä, kun huomasin tämän diukaupan tässä. Ei tarvii mennä sinne isoon kauppakeskukseen ja kävellä kilometrin kaupalla, kun tässä pääsee ihan niinku viereen. Viereen autolla parkki. On kyllä siinäkin minun vakiopaikalla autoparkissa, mutta pannaan tuohon noin. Piuhoja. อ่ะตรงครับ It's a bad man. ไม่ อยาก ออก ราคา 1,010 บาทนะคะ ขอบคุณครับ510 patia meni. Piti kaivoa repusta 10 patia, että ei mene niin pieneksi silipuksi nuo rahat. Onpas auto vähän liikkaantunut, kun on sojellut vettä. Ei muuten sajaa enää mitään. Joopa joo, katsotaanpas sitten, että mitä minä ostin sieltä. Vaimo pyyti tuomaan näitä keittiöpyyhkeitä. 5 kappaletta keittiöpyyhkeitä, niin 99 patia. Pannaanpas tuo muunnin tuohon vielä päälle, niin saatto tietää euroloissakin, että mitä ne maksaa. Nyt se menne on ihan minne sattuu. €99 on 2,51 €. No ei sitten löytynä semmoista datakaapelia, mikä olisi ollut molemmista päästä USB-C. Elikkä tämmönen löytyi sitten 29 patilla, tämmönen muuntokaappale, mikä muuntaa sen tavalliseksi USB-ksi, niin 0,73 €, eli 73 senttiä, ja sitten otin uuden kaapelin kanssa yhden, niin tämä on 93 patia, 1,5 metrin USB-kaapeli.
2,4 €. Ja siinä on nyt sitten se uusi jatkojohto. Ja otin tämmöisen, missä on vielä kaksi USB-liitintä tuolla niin kuin lisäksi, niin saa sitäkin kautta tarvittaessa ladattua. Mutta se on hyvä se pikalaturi, niin sen saa tähän nyt se, tämän vaihettua sen vanhaan sulaneen tilalle. Ja tämä on niinkin kallis kuin 289 patia. Elikkä 7,3 €. Ei ollut paha hintainen sekään. Tuolla on hyvät valikoimat tuolla Dyssä näitä piuhoja aina. Sieltä on niitä ostona vaikka kuinka ja paljon. Nyt me lähdetään pikkuhiljaa kotiutumaan. Voisi käydä tuossa Seiskassa vielä vähän hakemassa jotakin juotavata vaikka. Joo. Sitten me lennähdettiin tuolta tien päältäni kotiin. Ja tämä nyt on vähän liian pitkä. Ei ollut tämmöstä tuota niin olisin ottanut 1,5 tai 2 metrisen, mutta tämä on 3 metrinen. Ei ollut oikean kokoista. Mutta mahtuuhan sitä johtoa tuossa olemaan kelalla. Vaihdetaan heti tämä jatkojohto tuohon. Tuo toinen on, entinen on niin huono. Se on osittain sulannakin. Pannaan se varastoon. Mitä ihmettä? Niin, no kun tässä on tää kolmas maadotusjuttu. Enpä huomanna sitä. Mutta siitä me päästään eroon hyvin helposti. Tästä maadotusjutusta. Tää ei käy tuohon töpseliin. Se lähtee noin helposti sitä irti. Nyt se käy. No ylettääpähän se nyt siitä sitten vähän pitemmällekin, jos tarvihtoo. Tarvihtoo on piuhaa tarpeeksi. Tuokin männöä vielä jossain tuota niin käytössä tämäkin. Nyt on hyvät vehkeet. Hyvät vehkeet meillä siinä. Semmonen. Missä se on se laturi? Ei mene pohjaan asti tämä tänne. Onkohan tämäkin vähän surkea laitos? Käsin mukaan ei uppoa kuin tuon verran. Ei se uppoa. Joo, sieltä tullaan virta. Onpa ihmeellinen laitos kyllä tämäkin. Enpä olisi ostana, jos olisin tuon tien. Mutta se nyt on siinä. Se nyt on siinä, ei sille auta mikään. Ei auta itku eikä hammasten kiristys. Ei se oikein hyvin käy tuo laturi tuohon. No niin, pannaanpas tämä adapteri siihen. Kaikenlaisia virityksiä sitä pitää tehdä. Neljä piste yksi amperia.
ämppäriä. Latausjohto, 1,5 metriä. Käyköhän tuohon okei? Mikään töpseli tuohon jatkojohtoon. Uppos se sinne sittenkin. Se on vaan tuota niin, se on vaan tuota niin jäykkä, että ei se ei osuna roskikseen. Se on vaan niin jäykkä, että tuota se jäi tuohon huulelle. En uskaltana painaa tarpeeksi kovasti. Ihan hyvä se on sittenkin. Lattaako se tämä? Se ei ole päällä. Ei kun niin, minä otin tuon töpselin tuosta pois seinästä vielä, kun rassasin. Tää tullaa vaan jatkoroikalla tää sähkö tähän. Kyllä se lattaa. Näyttääkö vielä pikaa lattausta? Joo. Kyllä se näyttää. Pikalattu on käynnissä. Joo, lähdetäänpäs. Kojito ukko. Muijassa sen heitti pihalle ja se on asunut metässä majassa siitä lähtien. Laukhaukerho ukkoja. Lähdetään tuonne mummokerholle kahville. Toiselle toimistolle. Sikäli mikäli siellä on mummoja nyt, niin on mummokerho. Kyllä niitä yleensä siinä aina istuu. Non laplöi. Joopa joo, tulin kotiin ja tuossa piti ehtiä vähän murua rinnan alle ja selkisihän se, minkä tekee siellä on vähän niin vaisu veininki siellä mummokerholla tuolla salalla siellä anoppila eessä olevassa katoksessa, niin nehän oli mummot päättäneet aamulla, että tänään kaljotellaan ja olivat hakeneet kaljoa oikein porukalla. Porukalla kunnon lasti ja olivat siellä kaljotelleet ja sitten oli iltapäivällä sen takia vähän nuiveätä meininkiä, kun suurinta osaa mummoja on ruvennut väsyttämään. Longi ei nyt kyllä ollut puheenjohtajana siinä hommassa, vaan tuota, se on tuolla paikallisella sairaalalla tänään työhommissa ja se ei muutenkaan. Se ei muutenkaan koskaan nauti alkoholia, alkoholijuomia. Mutta mummot oli päättänyt pistää bileet pystyyn ja ne oli vähän niinku nuiveassa vaiheessa, siinä vaiheessa kun minä tulin. Minä ihmettelin, että mikä täällä nyt on, että kun ei oikein ole porukkata, kun yleensä ne kun joka päivä siinä kokoontuu. Ja siellä oli tullut väsyy suurimmalle osalle ja kyllä niitä siihen rupesi sitten kokoontumaan. Kokoontumaan taas sitten pikkuhiljaa, kunhan ottivat pieniä semmosia, miksi niitä sanotaan, välikuolemia. Niin tuota, siinä alkoi käymään niin hirveä pulina, että en jaksanut kyllä kaavan kuunnella. Join kahvit siinä ja tarjosivat minullekin pari olutta ja siellä se homma jatkuu. Ja tuota, huomenna pitäisi lähteä tuonne Nontapurin suuntaan ja minulla on vähän semmonen kutina nyt tässä, että tuota, silloin kun käytiin sillä K-Kertillä
Kertillä aikaisemmin Longin kanssa ajettiin sähkömopolla siellä, ja kun siellä on se semmonen Panimo-ravintola, mikä tekee ihan omia olusia, erikoisia makuoluita ja ihan tavallisia oluita ja kaikkia tämmösiä näin, niin huomenna kun on lauantai-päivä, se on vaan lauantaisin ja sunnuntaisin auki puolesta päivästä eteenpäin, niin jos vaan suinkin kerkiä, niin minä suhautan veneellä huomenna sinne. Minä menen aamusta ja tuonne Nonttapuriin, ja siellä on pientä homman touhua ja yritän päästä silleen, että pääsis puoleksi päiväksi sitten sinne. No nyt se ruppaa pärisemään puhelin. Eipä siinä mitään. Minä puhuin K-Kertistä, mutta kun se on K-Kret. Minulla se taipuu jotenkin jostakin syystä aina, että K-Kert. En tiedä mistä se on tullut, mutta se vaan jotenkin aina siihen taipuu. Naapurin kauhukakaralla on taas siellä surupuseerossa. Se on kyllä kovaa kiljumaa. Ne ei oikein osu laittaa tenavalle rajoja. Se joskus tässäkin kiljuu, minä kun karjasen sille, niin se loppuu kyllä siihen paikkaan. Tosiaan jollain aikaisemmalla videolla niin käytiin siellä saarella Longin kanssa ja ajeltiin sähkömopolla siellä, ja se panimohomma minua kiinnostaa, voisi ostaa sieltä sitten mukaan jotakin vähän erikoisemman makuisia oluita ja paikallisia oluita. Ja vähän ehkä ajaa enemmänkin mopolla sitä saarta ympäri sitten, jos vaan suinkin kerkiä, mutta semmoinen on suunnitelma, mutta katsotaan miten siinä käy. Huominen sen näyttää sitten taas. Pikkusen on lenska alkana helpottamaan, mutta ei se vielä ole niin kuin ollenkaan ohi, ei voi sanoa näin, mutta paljon helpompi on olla joku eilen, että ei ole enää niin tukossa ja nukuttuakin tullut hyvin ja sillä lailla. Mutta huomenna tästä on kuitenkin lähettävä työhommiin, tai ei se nyt mikään mahdoton pakko olisi, mutta tykkään lähteä. Joku siellä kommentoikin, että suomalainen mies ei osu olla niin kuin lunkisti edes taimaassa, että pitää kaikennäköistä touhuta, mutta meikäläinen on vaan semmoinen luonne, että minä en oikein osu olla paikallaan. Jos minä olen kotona täällä pyöri eikä ole mitään tekemistä taikka semmoista, niin ei minä oikein osu olla. Mieluummin sitä tekee aina jotakin semmoista, mistä tykkää, ja kun on löytänyt semmoisen homman ja semmoisia töitä ja semmoisia sijoituksia, mistä tykkää, niin niitähän tekee ihan mielellään. Ei se niinku ole semmoinen, se ei ole niinku semmoinen ressin paikka kuitenkaan, kun saa itse suunnitella aina kaikki, että mitenkä touhutaan ja missä mennään ja minkälaista haluaa tehdä. Jos ei jotakin halua tehdä, sen voi telekoja eteenpäin. Mutta jos joku projekti on jo mielenkiintoinen ja haluaa olla mukana, niin pystyy olemaan mukana siinäkin. Se on vaan semmoista. Se on vähän erilaista kuin mitä itse on tehnyt. On tehnyt päivätöitä, on tehnyt metsurin töitä ja pääluottamusmiehen töitä ja siellä tehtaassa erinäisiä tehtäviä, niin se on taas sitten, että siinä on se kalenteri niin kuin etukäteen määrätty, että näillä mennään, mutta näitä mitä nykyään touhua, niin saapi suunnitella ihan itse ja jos tuntuu siltä, että haluaa vähän ottaa lunkimmin, niin antaa jonkun muun tehdä, ja jos taas tuntuu siltä, että menojalakaan vipaattaa, että tuolla olisi mukava käydä ja noita hommia olisi mukava hoitoa, niin
hoitoon, niin ne voi ottaa hoitaakseen sitten. Mitään mahdottomia miljooniahan ei näillä hommilla tule, mutta kuitenkin sillä lailla, että pärjäilyä, mutta sanotaanko, että sinne massimiesten kategoriaa ei pääse. Ei tule pääsemään ikänä ja me ollaan vähän piettykin tuota yritystoimintaa silleen, että on pietty niin kuin jarrua siinä, että ei ruppaa kasvamaan niin isoksi, että sitten ei olisi oikein kellään aikaa sitä hoitoa. Mutta tällä lailla tämä menee ihan hyvin. Me palaillaan huomenna asiaa uudella videolla ja ihmetellään lisää. Tälle päivää se on moro.